Tervehdys, minä olen herra Monotoni ja nyt katsellaan Hydroneeria. Löytyi tämmönen peli Steamin suosituksista. Vai mitäs, näinköhän mä YouTubessa jonkun video ja sitten menin nettiin tätä. Mut anyway, katsotaan. Tää on siis jonkinnäköinen kullanmainauspeli. Tai no, sanotaan vaan, että mainauspeli, koska tässä on vähän... Täällä sinne muutakin kuin kultaa kaivetaan. Varsinaista päämäärää pelissä ei ole, sen kun vaan kaivellaan. Aina vaan tehokkaammin ja tehokkaammin. Ja mä tuossa jo pelailin tätä vähäsen, että mä tiedän... Oho, ei mennyt rikki. Vähän jo tiedän, että niinku, mitä odottaa. Sellä, että alkeet on hallussa. Katsotaan nyt, onko tää ärsyttävää sitten aloittaa alustaa tätä peliä. Mut joo. Oho. Niin, se kaatui sinne. Joo, elikkä niin, tässä pitäisi kaivaa tosta maata tonne ämpäriin. Ja se menee sinne ämpäriin, vaikka toi ämpäri olisi tossa kaatuneena. Noin. Sitten se laitetaan tuon isompaan saaviin. Ei lapio. Sitten otetaan harja. Noin. Ja sieltä löytyy kultaa. Helppoa. Ja sitä täytyy sitten kaivaa vaan aika paljon. Sanotaanko näin. Eli sen pidemmittä puheitta ruvetaan kaivelemaan. Tietenkin sitten, että ja mitä syvemmälle menee, niin sitten arvokkaampaa tästä maasta todennäköisesti saa noita. Saa. Mitä mä en tiedä? Ihan ihmeellisiä sanamuotoja, ei sen väliä. Älä sinne me. Noniin. Jaa, sä menit sinne kuitenkin. Mut joo, tosiaan kun ämpäriin voi heittää miten päin vaan, niin samapa tuo. Tää vaan... No niin. Tässä ei ole niinku mikään maailman parhaat kontrollit, se on ainakin tullut selväksi. Tää on kiva, että toi ämpäri tekee tosta... No niin, se tippu taas sinne. Joo. Niin, mikään maailman parhaat kontrollit ei todellakaan ole. Tää on aika tämmöstä... Oho. Semi-veemäistä, mutta kohta jos saadaan parempi lapio ja jotain muita avusteita, niin tää alkaa sitten käymään tästä vähitellen. Noin, toi kannattaa ihan vaan pyöräyttää tuolta joen kautta, kun ei silloin väliä. Aluksi mä tein sellaista, että mä heitin lämpärillä vettä tuohon saaviin, mutta se on ihan turha väli. Välivaihe siinä. Ja tää on ärsyttävää, että toi crosshairinsa keskellä ja sitten toi tiputtaa tohon vihreeseen ympyrään. Kuitenkin, että... Sitten välillä crosshair on niinku merkityksellinen, niinku tossa äsken. Niinku sanottu, käyttöliittymä on ihan persiist. Mut joo. Mä en tiedä. Tää peli on aikamoista grindaamista ainakin alkuunsa, että jos pääsee tän alkuveetutuksen ohitten, niin en mä tiedä. Kai tää on ihan jees peli. Mut tosiaan ei oo mitään päämäärää eikä mitään niinku sinällään tavoitteita, niin mä en tiedä, että kauanko tätä viittii pelata. Montakohan saavillista olisi jo mennyt. Oho. Joo, meni se sinne. Noin. No, saalista tulee ainakin. Joo.
tosiaan välillä tässä sitten tippuilee ton ämpäri ja saavin läpikin tota paskaa. Ja toivottavasti ei mene liian syvälle toi ämpäri. Se olisi ikävää kaivaa tällä peruslapiolla ylös sieltä. No niin. Ja tää on muuten sitten kivaa, kun yrität laittaa ämpäriä maahan, niin se menee tollaan just, että miten sattuu. Mä yritän nyt kaivaa mahdollisimman syvältä, koska kuten näkyy, niin tää on hyvin realistinen peli. Niin se on helppoa kaivaa. Syvä monttu. No niin. Ei parane tippuen itse sinne vaan. Ämpäri jäi. Onko toi jo pohja? Ei kai. Tää ei meinaa kovin syvä tää. Oho. Ensimmäinen kaivanto alue. En tiedä, onko sitä myöhemmät syvempiä. Vai onko toi ihan universaali maksimisyvyys sitten, joka tossa ehkä jo... No eiköhän se tässä ekan episodin aikana nähdä, että kuinka matala tää paikka on. Noin. On tää ehkä vähän tylsä peli sillain. Varsinkin jos katselee tätä. Vähän niinku maalin kuivumista seurais. No en nyt tiedä. Tää on tää. Hirveetä grindaamista. Oho. Taas vähän menee saavin läpi noin asiat, mutta ei se mitään. Siinä on jo jonkin verran kultaa. Ja rautaa. Et nyt mene sinne sitten. Oho. Taas vähän. Tää on kun toi Factologic vaan, että kaikki vähän tommoista. Mitä mä? Onks toi pohja? No, anyway, Factologic, joo. Tää ämpäri pyöräyttelee niistä tommosia saaviin sopivia klönttejä, mutta siihen saaviin ei voi lapioida suoraan. Mutta kuin yhden lapiollisen. Ja se on täynnä. Mutta tällä ei saa 4 lapiollista. Sitten jostain syystä tää tekee näistä tämmösiä sopivia klönttejä aina tää ämpäri, että... Oho. Niitä voi sitten pyöritellä sinne saaviin vähän isompina erinä. Oho. Lops. Noi, ja ei haittaa, vaikka vähän pyöriikin tuolla joen pohjalla. Noi. Hitta, nyt on huono. No, noi, ja vähän kastaa pohjaa ämpäristäni tai saavistani. Saardi. Niille ei tee mitään vielä. Noin. Tää on nyt alkuunsa vähän tämmöstä, että tässähän sitä pyöritellään klönttejä tässä näin saavin ja joen kautta, niin se ei ihan heti tapahdu mitään muuta. Mut kyllä tossa pian mennään. Oho. Noin, vähän taas ympäri. Pian mennään siellä kaupassa käymään ja myydään noi löydökset tosta.
niillä ostetaan sitten jotain. En vielä tiedä, että mitä. Parempi lapio voisi olla. Silloin riittää 2 lapiollista, että saa ämpärin täyteen. No. Mikä tuo oikein? Se on varmaan tuosta pinnalta asti menee. Oo, älä tipu. Pinnalta asti joo menee toi animaatio tonne alas, niin mä luulen, että siellä jotain maavyörymää. Oi, tätä realismia. No. Ups. Älkää yhdistykö. Jos noi klöntit vetää yhteen vahinkossa, niin siitä ne vaan tulee liian isoksi klöntiksi ja ne ei enää mene sinne saaviin. Sitten tarvitsisi olla pikaksi, että voi halkoa niitä. No. Onko toi? Kai siinä on 4 jo. Noin. No, täytyy varmaan vaihtaa kohtaa, paikkaa. Ja tehdä tuohon viereen toinen reikä. Noin. Eikö ole jännää? Oniin, siinä yhdistyi klöntit. Damn it. Ja, oho. Ja sillä ei sitten voi mitään ilman pikaksia. Noin, täytyy ruveta taas vähän. Välityhjennyksiä, ettei noita klönttejä, no niin, klöntit yhdistyy uudelleen. Oho. Ohohoho. Joo. Pitäisiköhän editoida vähän tätä videoa. Ja nopeuttaa tää jakso. Mut toisaalta tää peli on kyllä aika lailla tämmöstä suuremmilta osin, paitsi sitten kun pääsee automaatioon, missä mä en oo vielä, mihin mä en oo vielä päässy. Niin. Siellä vähän muuttuu pelin luonne, mutta oho, tää oli se iso klöntti. Mutta noin periaatteessa, niin tossa kohta kun käy kaupoilla, ottaa vähän parempia työkaluja ja sitten kaivaa vähän lisää, niin siitä on jo käytännössä nähnyt tämän peli. Et. Tätä peliä ei voi suositella kyllä niinku. Lyhytjänteiselle ihmiselle, sanotaanko näin. No niin. Joo. Ja sitten tämä. Nyt kun on tätä metallia tää maa täynnä tässä näin, niin ne pitää kerätä yksitellen tästä. Tää olisi muuten timantti, mutta
Kai mä sen timan tietän erikseen. Sen voi hioa sitten myöhemmin. Tää on muuten ihan hyvä saalis jo. Sillain niinku pelin alkajais, kun ei oo käynyt kaupassa vielä kertaakaan ja perusvehkejä ilman syvää kuoppaa kaivelee, niin tää on ihan jees. En kyllä muuten yhtään kattonut, onko tässä kaikki kultaa ja ironia. Vai olisiko sijasta jotain glutenium, mitä oreja onkaan. Noniin, tässä on kauppa. Mutta nämä pitää mennä myymään tänne yläkertaan. Jos tätä yläkerraksi haluaa kutsua. Eli tähän pöydälle. Siitä tulee hinta. Painetaan nappia. Otetaan rahat. Sitten rahatkin pitää kuljettaa näin. Hypätään kauppaa. Tota noin. Tohon laitetaan aina valuutta, millä voi ostaa sitten kaikkea, mitä tuossa alustalla on. Eli mitä pitäisi ottaa? Toihan maksaa, intake, 36. Mut joo. Niin, oikeastaan muuten joo. Tällä saadaan vettä sieltä joesta. Ja sitten, vitsinä on kalliita. Mä luulen, että se veden automatisointi, niin se on aika tärkeetä. Noin. Ja sitten jos tosta yrittää juosta pihalle, niin noin katoo käsistä vaan. Ja kuuluu outo ääni. Noo, niin kuin näin. Siitä ei kyllä varmaan rankaista millään tavalla. Doi doi. Niin, paljon siellä rahaa. 253 ja noin maksaa 102. Riittääkään noin. Otetaan vielä yksi. 124. Entäs lapio? Pikakse? Lapio varmaan. Se nopeuttaa hommia. 202. Joo, ostetaan. Noniin. Nyt ne on... Oho. Hyväksytty. Ja nää täytyy viedä yksitellen tänne, jolle ei halua ottaa tästä kärryä. Ja edelleen kontrollit on perseessä nyt, kun on vaunu... No, perseessä. Näin. Noin. Voi hitto. Noniin, ja siihen tuli pieni keskeytys, kun puhelin alkoi soimaan. Muista ikinä laittaa äänettömällä. No. Jaas, ja jumissa ollaan. Tätä tapahtuu sitten semi-usein tämän pelin kanssa. En tiedä. Kyllä ne siihen vaunuun menee. Noin. Toivottavasti mitään ei katoa maailman syövereihin. No niin, toi ei pysy. Pysyykö mikään? No, tää kärry nopeuttaa ehkä vähän, jos jaksaa tuommoista vääntämistä sen kanssa. Ja sitten kuitenkin jäi tänne yksi ainakin. Rahat voi turvallisesti jättää tuo. Täällä ei ole varkaita. Joo. Eli nyt tehdään sitten ensimmäinen... Oho.
Mistäs kohtaa? Tässä on varmaan aika kapea kohta. Tuleekos? Okei, se ottaa vettä jo tosta. Tuoltakin. Sieltä ei enää. Tämähän on loistavaa. Noni. Vai pitäisikö... Missä se... Ai tossa mä kaivelin aikaisemmin. Voi hitto. Okei, siitä ei saa. Noni. Säästö, se on pienikin säästö. Joo, tehdään tohon sitten uusi reikä. Mites tää? Noin, pyörittää vähän. Kohta selviää, että miksi tää on tärkeä, tää vesiputki. Saisi olla pitempikin. Toi on lamppu. Hetkinen, onks toi peruslapio? Tää voi heittää niinku ton. Ämpäri. Oho, nyt muuten lagaa. Laitetaan hae. Okei. Okei, peli näyttää ihan kämäseltä, mutta ei näköjään koneessa riitä potku. Dödödödä. No motion blur pois, FPS limit on 60. No joo. Voi hitto. Joo, ei tää silloin kun ei äänittänyt, niin ei ruvennut lakaa. Voisko tää lampu sammuttaa? Noniin. Joo, nyt voi tosiaan... Tähän kun tulee vettä koko ajan, niin ei tarvitse liikutella tuota saavia tonne hemskatin... jokeen. Ja nyt tuolla paremmalla lapiolla, niin... Ei tarvita kun oho, kaksi lapiollista, niin tulee sama kuin viimeksi 4 lapioinnilla. Aha, siellä on muuten jo. Joo. Noin. Noni, jos nyt saisi olla. Nyt on puhelin äänittämällä. Joo. No niin. Noin. Ja nyt tosiaan saavia ei edes kannata tyhjentää tuossa välissä. Ne metallit voi olla siellä ihan niinku. No. Tuleepas nyt virheitä tehtyä paljon. Joo, ja peli vähän lakailee. Oho, sista keikkaa. Ehkä pitäisi alentaa 30 FPS. Niin tää ei olisi tämmöstä himskatin tökkimistä.
osa tässä on kyllä nyt sitä, että juu, GPU näyttää 55% tuolla sivussa, että ei varsinaisesti kyllä lakaa, että se on jotain muuta meneillään. Mutta tää on tämmönen indie-peli. Yksi tyyppi tätä ilmeisesti vaan on tekemässä ollut. Niin ei voi odottaa mitään mega hienoa. Noin. Oho. Noin. Joo. Olisikohan siinä? Täytyy heittää välillä lasti tonne ylös. Seitsemäntoista. Kiitos. Edelleen on vettä. Se ei mennyt kaupaksi. Joo. Ja sit täytyy tehdä näin. Jos heittää tonne useamman kolikkoläjän, niin ne ei yhdisty kunnolla. Pikaks. 122. Vielä saa jotain. Putki. 144. Joo. Juostaan nyt yksitellen nää tonne. Jaas, mitä sit on? Painoin vahinkossa. Mitä mä painoinkaan? Windows-näppäintä varmaan. Pitäisi varmaan repiä ne irti tästä. Pitkästä aikaa muuten en ole repinyt näppäimistöstä irti edes noita Windows-näppäimiä. Näin. Okei. Ja nyt pikaksi hommiin. Tällä ei tuota maata ollenkaan, niin tällä on hyvä kaivaa iso kuoppa. Ja tosiaan tuossa syvimmällä, niin siellä on noin kaikista arvokkaimmat maat, joten sinne pitää pyrkiä. Katsotaas. Hypätään nyt sinne itsekin ihan, että no niin, tuolla on ihan pohja. Okei. Joo. Mä en muuten tainnut viimeksi mennä edes näin syvälle. Damn. Tässä on nyt omat huonot puolensa, mutta ei se mitään. Joo, toi vesikin on nyt ikävästi tuolla. Miten mä oikein kaivoin? Joo. Arvokasta maata menee hukkaan. Vesiputkia tarvitsisi lisää huomattavasti. Tämä oli ehkä vähän ennenaikaista. Ennenaikaista. Nyt mä mokailin.
Tota noin. Tota noin. Ja mä vitti tuolta syvältä lähteä hakemaan tätä mainesta. Täytyy nyt vaan sitten taas pyöritellä näitä tässä ja ostaa vesiputkia lisää, niin no, otan nyt jostain. Tää on kyllä niin epätarkkaa homma. Jahas. No, tästä pikkuhiljaa. Menee väärässä järjestyksessä. No. Ehkä mä juoksen tässä välissä tonne. Mitä nopeammin pääsee tonne alas kaivelee, niin sen parempi. Nopeutuu aina peli. 70. Oikeesti. No, kyllä toivottavasti toi rahamäärä alkaa nousemaan sitten aika pian, kun pääsee vähän eteenpäin. Tosin niin. No, en tiedä. Paljon sitä rahaa? 95. Crucible, Small Furnace. No ei muuten maksa paljon. Paljon siitä jää. 29 ehkä. Otetaan toi samaa hintaa. Noin. 11 kolikkoa jäi. Tällä ei yksinään tee vielä mitään. Tää on sulattamisjuttuja. Ah, käykö mä oikeesti nää yksitellä hakeen täältä? No. Tää rakentaminenkin on tarkkaa hommaa. Ollaanko muuten lähellä? Vielä varmaan se yksi, niin sitten ollaan siinä. Paljon tuolla rahaa? 11. Joo, ei se riitä mihinkään. No, asetu. Okei. Sitten vielä pikakselle hommia. Noin. Nyt se vesi tippuu. Toivottavasti oikeaan kohtaan. Meinaa, mä heitän kaikki työkalut sinne. Laitetaan toiki. Crucible, aivan sama. Ja lapio. Fuck. Joo. Tää on vähän ahdasta. Mainauskuilu. Mitä ihmettä mä höpisen? Mainauskuilu. Kaivoskuilu. Hyvänen aika. Joo, tää on ihan liian ahdas vielä.
Joo. Tää on sarjassamme, että älä tee perässä. Mitäs sieltä tuli? Oi vitsi. Tää on ihan naurettavaa. Täytyy ottaa se pikaakseen vielä vähän sen. Tää on semitarkkaa, mihin lyö, että saa edes jonkinmoisen. No, tarpeeksi tasainen mäki. No niin. Olikos tässä nyt? Tää on se pohja. Voi vitsi. Juuri näin. Pääseekö tosta ylös? Joo, no. Ei vitsi. Tässä menee ihan sekaisin tämän grafiikan kanssa kyllä, kun... Tää on aika sekavaa. Mä voisin hakea kyllä tuolta ylhäältä foundationeita ja tehdä paremman, mutta... Aivan sama. Ei vielä. Aina väärä näppäin. No niin, kuten näkee jo, niin täältä pohjalta löytyy niinku todella suuria kimpaleita. Kun kaivaa ihan tätä alinta kerrosta. Ja siellä on ensimmäinen, ehkä ensimmäinen Clothium ore. Hetkinen. Toi täytyy varoa, ettei ämpäri täyty tuosta vedestä. Mut se on sellaista. Miks mä tonne lapioin? Voi hitto. No, ei se mitään. Noin. Oho, nyt alkaa olla vähän täyttä. Joo, viedään tää ylös, jos pystytään. Joo, hyvin pystyy. Sitten täytyy hakea niitä furnace ja ainakin se Crucible toinen ehkä. No niin, kato. 608. Mitäs siellä muuten oli? Tota noin. Uncut Ruby. Toi on aika iso. Onks siellä jotain muuta? Toi pois. Uncut Emerald. Voi hyvänen aika. Täällä on vaikka mitä. Ah.
Ei jaksa lajitella. Noin. Joo, hyvä. Sardeja ei myy ollenkaan. Noin. Nyt on rahaa niin kuin käytännössä loputtomasti. Oikein kunnon nyypän puhetta jo tommonen. Noin pois ja kolikot. Noin. Nyt voi ostaa niin kuin mitä vaan tästä kaupasta. Eiköhän. Se niin ole. Tommonen. Vähän foundationia. Oho. Joo, pysyy. Sitten. Toinen ämpäri. Niin, casting moldi pitää olla kans tohon, kun ruvetaan sulattaa noita hemmetin... Oho. Aineksia niin harkoiks. Joo. Tää on kyllä naurettavaa mennä tällä yksitellen, mutta ei se mitään. Tässä pelissä, kun inventooria ei tunneta. Se olisi kiva, että se olisi niin kuin heittonappula näillä, niin voisi heitellä tonne, mutta ei. Noniin, nyt jää jumiinkin vielä siihen. No. Okei. Okay. Sitten tietysti tää saavi mukaan vielä. Joo, saavi alas. Niin tuossa on noita... Noita. Ah, tätä on vaikea ymmärtää tätä grafiikkaa, kun se on tuommoista. Kyllä niin kuin niin sekavan oloista. No, tätä maata ei varmaan kannattaisi edes seuloa sen kummallisemmin. Se on ihan arvotonta paskaa, mutta... Niin, menisikö sinne ämpäriin? Saavi. No. Menikin vielä ämpäriin. Tuossa taitaa tulla tontin raja vastaan. Et sinällään tää ei ollut mikään paras valinta kaivaa tähän tätä suurta kuoppaa, mut eiköhän tässä pärjätä. No joo, tämähän menee hyvin. Ei, kun ota se... Noniin. Joo, hypitäis tonne ylös tästä. Sit vielä... Tähän jaksoon nyt ehditään niin kuin ihan hyvin näyttää tämä.
Noin, siihen syttyy maaginen tuli. Sitten, niin. Laitetaan toinen maaginen tuli. Toi on moldi. Tuolla on toi pata. Aa, mä ostin kaksi muuten noita furnaceja, enkä kahta krusiipeliä. Sit vaan tarkkana, että iron orea täältä seasta. Itse mä en näe. Iron orea sinne ja käydäs kattoo. Joo, rahaa. Crucible. Noin. Nyt lajitellaan sitten kultaa ja iron ore erikseen tässä. Kultaa. Kultaa. Onkos toi emeraldi? Ne tonne sivuun. Kultaa. Joo, kultaa, kultaa. Onks toi rupiini? Kyllä. Iron ore. Kultaa. Hitto, tätä muuten tulee paljon jo nytte. Sillä lailla, kun miettii sitä mun ekaa peliä, kun mä vähän harjoittelin tätä ennen varsinaista äänittämistä, niin tää on nyt vähän sujuvampaa. Rupiini. Ja sitten sardit erikseen kanssa. Sardeistakin tehdään kyllä noita harkkoja. Mut. Se on sitten asia erikseen. Noin. Siinä on nyt kummassakin eri ainekset. Sitten odotellaan, että ne sulaa. Tai ei odotella. Nyt käydään kaupassa taas. Ja ostetaan... No vois ostaa nääkin kaikki, mut... Toi. Grinding wheel. Tällä leikataan ne... Timantit. Sekin pitää asettaa oikein maahan tähän. No, siihen. Jos se tää muuten kelpaa, niin timanttien hiominen on näin helppoa. Voisko tän nyt saada maan pinnalle? Noin. Jompikumpi on valmista. Tai molemmat. Ja noin, se kaadetaan muottiin. Otetaan harkko, joka ei ole yhtään kuuma. Noin. Siinä. Ensimmäinen rautaharkko ja kultaharkko. Nice. Joo, ostetaan nää. Nostetaan toikin. Niin, Blacksmith Hammer. Juu, se piti kans ottaa. Noin. Paljon sitä rahaa on. Damn it. Okei. Okay. 9 jäi. Nyt on vähän niinku kaikki, mitä tarvii. Ups. Joo, ensi kerralla ihmetellään sitten ainakin, miten tämä toimii. Tehdään lisää harkkoja ja dyysyistä rikkauksia ja niin edelleen. Mut joo, siinä oli tämmönen, tätä voisi sanoa, pikaopastuksesi Hydroneerin maailmaan. Tässä oli niinku kaikki, mitä tarvii tietää, että pääsee semihyväänkin alkuun. Nyt vaan sitten se on sitä, että kaivetaan tuolta pohjalta lisää tuota kakkaa ja toistetaan tätä melkein samaa settiä. Paitsi että sitten kun noita harkkoja ja
ruvetaan blacksmithaan, niin sit pitää mennä toiseen kauppaan ja muuta sellaista, mutta sellainen tämä eka valtaus on, että ei tässä paljon niinku sen kummallisempaa tehdä. Niin joo, tuolta saisi ostettua sänkynkin, mutta mä en osaa käyttää sitä edes vielä. Et siinä jotain opeteltavaa. Mut joo, kiitoksia katselemisesta ja se on moro.